Hei, tämä videoklippi neuvoo, miten voit tehdä näppärästi esityksen käyttämällä SonicPix-appsia ja ihan tavallisia stillikuvia. Aloitetaan avaamalla SonicPix-appsi. Tässä on etusivu ja ihan yksinkertaisesti plussapainikkeella aloitetaan uusi. Minä käytän nyt valmiiksi tallennettuja kuvaruutukaappauksia, niin päästään vähän vikkelämmin tässä esityksessä. Eli plussalla aloitetaan uusi. Annetaan uudelle projektille otsikko, eli title, ja kuvaus, eli description, ja klikataan create. Kun on uusi esitys, niin ensin siihen pitää saada kuvat. Aloitetaan tuolta vasemmasta alakulmasta, jossa on Add Images-painike. Sillä pääsee sitten valitsemaan joko valmiita kuvia, jotka on tallennettu laitteelle, tai ottamaan uusia kuvia. Ihan tuolla alhaalla oikealla on musta kamerapainike, josta pääsee uusia kuvia ottamaan. Klikkaan sitä ja otan kuvan ja valitsen tuolta oikealta Use, koska tuli ihan hyvä kuva. Ja otetaanpa toinen kuva. Ja kun kaikki kuvat on otettu ja ne näkyvät tuossa projektin vasemmassa reunassa listauksessa, niin voin klikata tuolta alhaalta oikealta sininen painike Done, eli kuvat on tuotu. Jos haluaisin nyt sitten kuviin myös kuvatekstejä, niin tuossa tässä ruudussa nyt hiukan tuon oikean reunan alle jää piiloon tämmöinen Tap to Edit -painike, siitä voisin antaa kuvatekstin. Mutta tässä tapauksessa näille kuville ei tule tekstiä, ja aloitan nauhoituksen niin, että palataanpas nyt tänne ruutuun vielä. Aloitan nauhoituksen niin, että tuolla oikealla ylhäällä on tuo punainen painike, jossa on valkoinen piste keskellä, eli Recording. Klikkaan sitä. Ja sen jälkeen aukeaa tämä näkymä. Tämä äänitysnäkymä täällä sitten alarivissä keskellä olevaa nauhoituspainiketta painan ja sen verran, kun asia riittää ensimmäistä kuvasta, niin kerron siitä, ja sitten sormella pyyhkäisten siirryn seuraavaan kuvaan, ja puhun taas sen verran, kun asia riittää tästä toisesta kuvasta. Ja kun olen valmis, painan alhaalla keskellä olevaa pyöreää pausepainiketta. Ja kun haluan ihan kokonaan lopettaa, niin oikealla alhaalla on sitten painike Share, ja sieltä tulee valikko, jossa voin tallentaa, eli Save tämän projektin. Kun tämä on tallennettu, niin tulee tällainen Recordings-näkymä, jossa on ikään kuin tämmöinen valkokangas ja siihen ripustettuna sitten tämä esitys. Ja täältä sitä voi katsella SonicPix-applikaation sisällä. Mutta yleensähän näitä halutaan katsoa jossakin muualla, joten tämä pitää jakaa taas kerran Share-painikkeella. Tuossa jalustan oikealla puolella on himmeän harmaa painike. Klikataan siitä. Ja tulee tällainen Share-ikkuna. Suosittelen, että tallennat joka tapauksessa käyttämällä Save to Library-painiketta, jolloin saat sen kuvat galleriaan, vaikkapa posterousin jaettavaksi. Tästä voi myös suoraan lähettää YouTubeen käyttämällä tuota YouTube-painiketta. Tässä lyhyet ohjeet esityksen tekoon SonicPixillä.